No niin, voin kyllä sanoa, että kyllä se kesä on tullut jo sitten. Kesä tai kevät, miten se nyt haluaa sanoa sitten. Sitten kun täällä aurinko paistaa ihan mahtavasti taas kirkkaata taivaalta. Ei paljon pilviä oikein, missään on pilviä. Kaikki vihertää ja kaikki on 5/5. Voin sanoa, että kevät ja kesä tuli. Taisi mennä kesä, kevät ohi ja kesä tulla. Joo, kaikki on. Nyt lähdettiin liikenteeseen ja ei olisi ehkä tarvinnut takkia ottaa päälle, kyllä täällä niin kuuma on, että ei takkia olisi tarvinnut ottaa, kun aurinko lämmittää. Mä takki on päällä, tämmönen kevyt takki, lyhyt pelkkä teepaita alla, niin kyllä se sitten menee ihan jees. Joo, mä lähdin tästä nyt jo liikenteeseen. Kello on 26. 11.26, kohta puoli 12 ja meikäläisen aika lähteä kävelemään tästä, niin ei muuta kuin mä polkasen tästä kävelyksi ja me nähdään taas uusissa videoissa, liveissä ja täällä vähän tuulee, niin ei muuta kuin oikein mukavaa auringollista keskiviikkoa kaikille tasapuolisesti. 5/5.